missä on. Mä myynnissä on. Mä myynnissä on. Mutsi kysyi luuleeko sä olevas James Bond. Sanoin en mä tiedä, mut jotain samaa meis on. Tää ei tuu poistuu täältä koskaan. Timantit on ikuisia. Ja mä lupaan pysyä aitona ja aina rohtaa koskaan. Timantit on ikuisia. Sä oot silkki mun sylissäni, niinku lämmin vesi, joka lainehtii. Yhdestä puusta meidän veistettiin, päästä varpaisiin. Sä oot silkki mun sylissäni, niinku lämmin vesi, joka leikehtii. Sama virtaus, taivas ja maa, toisensa kohtaa. Lapset tädistä tuli se. Mikä oli tarinan opetus? Älkää käykö äitin vaatekaapilla pienenä. Får jag presentera min mamma här? Hei, äiskä istuu oikein eturivistä, superfani. Onko teillä ollut kivaa tähän asti? Niin meilläkin, okej. Och vi har några svenska. Yes, wow. Hei, vill ni ha en till? En artist till? Men vem? Vem vill ni ha? Oh my God, she's here! Ladies and gentlemen, put your hands together for Loreen! Kanssa pellon laitaa, joo, ja kuulin pellon laitaa, joo, ja kuulin pellon laitaa. Ja hieman vatsassa potkia jo taitaa, joo, ja potkia jo taitaa, joo, ja potkia jo taitaa.
Hyvät naiset ja herrat, minä damen och herrar, ladies and gentlemen, Marko Vainio! Ohoho! Hej, mina damer och herrar! Får jag presentera den underbara kära dansare? Nyt esitellään mahtavat tanssijat, jotka ovat tunnettaneet ympäri ämpäri maailmaa. Ladies and gentlemen, all the way from Sweden, Gustav Svensson. And straight from Helsinki, Finland, Nina Rainio. Straight from, oh sorry, not so straight, but anyway, from United Kingdom, London, Tomi Matti. And from Russia, Dasha Farkova. And this guy I might know, Matti Puro from Helsinki. Matilla on fanit mukana taas. Mahtavaa! Ja sitten Turusta vielä Sumi Salos-Pohjaa. Ja mäkin tulee Turusta. From Turku, Finland, Marko Vainio. Mahtavaa! Hei! Yksi pieni juttu, täällä on varmasti kaikki juhlimassa, mutta tänään muutamilla on erityinen syy olla laivalla juhlimassa. Kuinka moni teistä on eläkkeellä? Käsi ylös. Kuinka moni on tänään ensimmäistä päivää eläkkeellä? Käsi ylös.